Haluatteko te kuvan siitä ulkopuolelta tulla ottaa Pekan kanssa? Ihan rohkeasti voi tulla. No, voi tulla myöhemminkin. Ehkä myöhemmin. Hei, joo. Ettei kaadu mikään tai tipu mikään. Istukaa ihmeessä alas, sisällä on tilaa, täällä on kahvia ja pullaa ilmaiseksi tarjolla. Hyvää kamaa. Tulkaa ihmeessä hakemaan. Tervetuloa kaikille. Tää on vähän vaikea tosiaan tää akvaariotila, mutta sinnitellään tän kanssa. Ja Pekka löysi mikinkin onneksi. Mä oon siis Joel Linnainmäki. Mä oon Vantaan varavaltuutettu. Töissä Pekan avustajana eduskunnassa, on ollut presidentinvaaleista asti siellä. Oppia ikä kaikki, paljon onkin opittu. Tänään keskustellaan turvallisuuspolitiikasta. Pekka onkin siinä ekspertti. Pekka on ulko- ja turvallisuuspoliittisen, ulkoasiainvaliokunnan ja turvallisuusvaliokunnan jäsen eduskunnassa ja ulkoministerin erityisedustaja Afrikan sarven kriiseissä. Mä oon itse viime vuonna toiminut Suomen YK-nuorisodelegaattina, eli edustin suomalaisia nuoria YK:n yleiskokouksessa ja New Yorkissa ja sitten myös Sri Lankan maailman nuorisokonferenssissa. Mutta meillä on siis 3 teemaa tänään: Ukraina, Venäjä ja ISIS. Katsotaan, jos keretään kaikki käydä läpi tänään ja laittaa kaikki kasaan. Meillähän keskustelu on vellonut aika kuumana viime aikoina, piti ottaa ihan vihko mukaan, että saadaan kaikki sitaatit suoraksi sieltä. Mutta mitkä asiat mulle on jäänyt viime päiviltä mieleen, erityisesti on oikeastaan 2 sitaattia. Ensimmäinen oli Matti Linnanahde Twitterissä. Matti totesi turvallisuuspolitiikasta: turvallisuuspolitiikka on kuin löylyn heittoa. Se on parasta niiden kanssa, jotka eivät heitä jatkuvasti koko ämpärillistä kiukaalle. Ja meillähän aika usein puhutaan turvallisuuspolitiikasta suurin tuntein. Ollaan niin kuin jyrkästi Naton puolesta tai Natoa vastaan. Mielipiteet Venäjästä vaihtelee hyvin suuresti, mutta harvoin sitten löydetään sitä kultaista keskitietä ja niitä maltillisempia mielipiteitä. No sitten toinen mielipide, tai toinen sitaatti, joka jäänyt mieleen, oli itse asiassa eiliseltä. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö totesi, että tosiasioiden painosta tapahtuu nyt siirtymistä eurooppalaisesta ekspansiivisesta arvopolitiikasta defensiiviseen turvallisuuspolitiikkaan. Ja tämä on yksi sellainen asia, mikä jäi itseäni mietityttämään, että mitähän tämä käytännössä tarkoittaa, ja näistäkin asioista tänään jutellaan. Mutta päästään Pekkakin ääneen, jos siirrytään vaikka meidän ensimmäisen teemaan, eli Ukrainan kriisiin.